Tervetuloa kanavalle. Tässä vielä loppuvuodesta käsitellään erilaisia asioita ennen kuin päästään tammikuuhun ja kohti presidentinvaaleja, jotka on tuossa tammikuun loppupuolella. Ja mulla on täällä kaverina ja keskustelukumppaninani Petteri Kallonen Perniöstä, Salosta. Are you listening? Damn. Morjesta. Morjesta, morjesta. Morjesta, morjesta. Täällä ollaan taas. Joo, joulukiireet tai systeemit ohi ja ruokaa on syöty liikaa vai? Ei liikaa. Ei Aha. liikaa. Osas pitää ihan hyvät rajat kyllä, mutta teki hyvää vähän mässäillä. Se teki Joo, hyvää. irrotella. Joo, munkin Joo. täytyy tässä keritä tänään ja huomenna hiihtämään vielä, kun on niin pahuksen paljon tullut painoa lisää noista syömisistä ja liikkumattomiksi. Tämä päivä, tämä viikko menee ilman tennistäkin vielä lisäksi. Mutta joo, hei, vaalikallupi. Helsingin Sanomat julkaisi erikoisen vaalikallupin, tai mun mielestä erikoisen vaalikallupin syystä, että siinä ei ollut ihan kaikki oikein. Että onko sä seurannut miten tarkkaan? Kuvan näin. Eilen itse asiassa lähetit sen mulle. Mun mielestä siinä ei ollut mitään outoa, että Stubb johti niin kuin tätä Gallupia ja Haavisto luonnollisesti toisena, mutta se mikä yllätti oli mun mielestä se, että Li Andersson oli niinkin Noussut. korkealla. Joo, noussut aika hyvin. Joo. Joo. Mutta en mä koe, että onko se niinku väärää tietoa vai ei, mutta se vaan niinku yllätti. Joo, joo, mulla on semmoinen tuntu, että ne ehkä vaihtaa paikkaa vielä tämän Urpilaisen kanssa. Voi olla, että Urpilainen on ristiriitainen henkilö. Kyllä mä luulen, että Urpilainen menee kuitenkin ohi. Se, mikä siinä oli kummaa mun mielestä, oli se, että mä pistän tähän niitä lukemia, niin Helsingin Sanomat sanoo, että Stubb johtaa 24% Haaviston 22 vastaan. Ja sehän ei pidä paikkaansa, koska semmoista ihmistä, semmoista ehdokasta, kun ei osaa sanoa tai en äänestä, ei ole olemassakaan. Ja Helsingin Sanomat tekee tässä todella väärin, koska eihän ne saa ääniä. Ne, jotka eivät äänestä tai eivät osaa sanoa, niin ei niitä voi laskea miksikään ehdokkaaksi. Niin, se on nimenomaan. Mutta kyllä, niin kun, nämä on näitä kalluveita. Niin, Joo. mutta se, että kyllä tästä ehkä tasainen vääntö voi tulla Stubbin ja Haaviston. Kyllä, joo. Siis oikeat, niin kuin oikeaksi muutetut luvuthan on Stubb 27% ja Haavisto 25% ja Halla-aho 15% ja Olli Rehn 10%. Halla-aho on kirinyt tuosta. Ja se on muuten noussut. Se on noussut yllättävän paljon. Joo, ja Olli Rehnistä mä en usko. Hän ei ole mun suosikki millään tavalla, enkä mä usko, että hän on kansan suosikkikaan millään tavalla, eikä hän nouse sieltä mihinkään korkealle, vaikka toi Väyrynen jäikin pois kisasta. Jallis ei nyt saa vaan hommaa toimimaan mitenkään, tai ei niin kuin ihmiset, tai gallupien mukaan. Joo, ei saa, eikä varmaan ole. Mä luulen, että kerroin on vielä hurjempi nyt. Jos Jallista povaa voittoon ja Jallis voittaisi, niin eurolla saisi 100 €. Se on ainakin 100-kertainen se systeemi. Joo. Mutta tosiaan, niin Andersson, niin tietysti niin se on kyllä jännä, että on Niin. noinkin korkealla. Joo, on se. Ja sitten Mika Aaltola on pudonnut sieltä jostain 8-5%. En muista Helsingin Sanomien edellistä kalluppia, mutta en mä yhtään ihmettele sitä, että se on kuitenkin muuton poliitikko ja kaikki, jok ikinen. Ja hän ei ole, ja se kyllä näkyy selvästi. Toinen kierros meni silloin, kun ei osaa sanoa puhdistetut luvut, niin sehän on 56-44 Stubbille. Joo. Ja nyt tänne tulee tietysti nämä niin sanotut oikeistotyypit väittelemään asioista. Tai itse asiassa yksi niistä laittaa jatkuvasti spämmiä. Mä en tiedä, mistä se niitä kerää. Mun mielestä se on erittäin tyhmää. Hakeeko hän Jussi Halla-ahoa presidentiksi vai mikä siinä on, vai onko hän oikeasti Venäjän trolli? Jotain kummallista. Tiedän näistä. Nyky sosiaalinen media ja nykynuoriso.
Niinpä. Hei, oikeastaan tämä oli tämmöinen lyhyt katsaus. Nythän tulee, mä en muista, tuliko tässä enää, ilmeisesti nyt ei tule vaalitenttiä tässä loppuvuodesta, vaan ne on tuolla lähempänä vaaleja, kaksi kappaletta, molemmat Ylellä toinen ja Maikkarilla toinen. Pistäkää kanavaan tilaukseen, pankaa kysymyksiä ja keskustelevia ja rakentavia kysymyksiä, ei repiviä, ei semmoisia paasauksia, niin kuin tämä yksi oikeisto, niin sanottu oikeisto nimimerkin takaa laittaa. Mun mielestä se on erittäin tyhmää ja siinä ei ole mitään järkeä. Että me Niin, ja totta keskustelemme. kai niin kuin ihmiset saa ilmaista oman mielipiteensä. Saa Mun mielestä siinä mielipiteen ei ilmaista, ole mutta eikä siinä ole väärä, mutta se, että jos sä lähdet liian aggressiivisesti haukkumaan tai tällaista, niin sitten se on ehkä vähän semmoista niin no kuin. joo, no tämä kaveri, sehän ei ole aggressiivinen, vaan se kopioi koko ajan täsmälleen samaa kommenttia. Se on sillä varmaan erilaisissa paikoissa se sama kommentti, tai niitä on kaksi kommenttia, ja niissä hän haukkuu aina Stubia. Ja se on ihan käsittämätöntä, mä en niin kuin ymmärrä ollenkaan. Mä alannan siitä alapeukun ja sitten poistelen niitä kommentteja. Mutta hei, pistäkää kanavaa tilaukseen ja katsotaan, mitä tammikuu tuo tullessaan. Kiitoksia ja palataan aiheisiin. Moi. Selvä. Morjes.